Hyvää päivää kaikille teet todellaisille, minun nimeni on PvP Paralleli ja tervetuloa tällaiseen uuteen sarjaan meikän kanavalla kuin Ensisilmäyksellä. Ja tää on sellainen sarja, missä meikä kokeilee pelejä ensi kertaa, en oo ikinä edes kuullut siitä pelistä ja annan teille sitten näitä tällaisia mun ensimmäisiä arvioita tästä pelistä. Ja tällä kertaa ensimmäisessä jaksossa meillä on vuorossa tällainen peli kuin Tiny and Big Grandpa's Adventures. Ja tämän pelin mä sain oikeastaan lahjaksi mun kaverilta, ja kiitos Samppa sitten siitä. Toivottavasti katsot tätä videota, tää on vähän niinku sulle sitten omistettu ja silleen, mutta nyt sitten katsotaan, että oliko tää sun lahjaksi minkään väärti, koska jos ei, niin me ei olla enää kavereita. Läppä, mut nyt aloittaa, elikkä tässä näkyy alkuscreenä tällainen, nää on aavikolla, täällä on joku jäbä, se oli kai se Tiny, ja se puhuu radiolle, mikä on vähän outoa. Elikkä tässä on Select level, new game, achievements, controls ja options. Optionsit mulla on näköjään ihan hyvin. Kokeillaan controlit, tai no, ei oikeastaan näköjään. Tää oikeastaan meni tälleen, että kun mä aloitin tekemään tätä jaksoa, mä yritin aloittaa jo kerran, niin siinä kävi silleen, että mä jäin jumiin tähän valikkoon. Mä en pystynyt viemään mun hiirtä sit tohon get the pants juttu, niin mä en edes pystynyt päästä sieltä pelistä pois, kun vaan painamaan Ctrl Delete, mitä niinku mä en pystynyt vetämään mun hiirtä siihen kohtaan, se vaan pysähti just sen yläpuolelle. Ja aina kun painoin Wastia tai jotain tällaista, niin se vaan vei mut siihen just sen Get the Pantsin yläpuolelle. Ja mä vaan olin siinä jumissa, mä olin niin hämmentynyt, mä näytän siinä pikku klipin nyt tässä, niin te ymmärrätte, että millaista kaameutta se oli. Eiköhän tässä nyt taida olla muuta kuin, että klikata että Get the Pants. Vai mitä? Mitä tapahtuu? Häh? Mitä tässä tapahtuu? Miksi mulla on hiiri? Jos mulla on hiiri, mun pitäisi pystyä klikata jotain. Tää on ja Esk ei tee mitään. Jos Esk ei tee mitään. Nyt se sanotaan housuista ja ne on antiikkia. Mitä mä teen? Mitä mun pitää tehdä? Enter! Space! Vast! Mitä? Mitä toi te? What? Mä painan kaksoisveetä ja se menee hetkeksi tolleen oudoks toi pants. Mitä tapahtuu? Tätä Saku ei tee researchia. Mitä ihmettä tässä oikeesti? What is going on? Mut joo, nyt kaikki on ihan kunnossa ja tässä on näköjään Play and Stop the Radio B. Aika outo skip song, restart, huge rocket. Oho, tässä on ihan siistä juttuja. Joo, kuulostaa ihan hyvältä. Kaikki nämä kontrollit, eiköhän minä näillä pärjää ja eipä siinä sitten taida olla muuta kuin että annetaan peli vielä mennessä, eli new game. I sense adventure is near, okay? Isn't it time to put away that silly toy and gear up for action? Se pelaa siinä jotain Game Boyta näköjään, ja mikä helvetti toi se vieressä oleva juttu oikein on? What do you think I'm doing here, Tiny? Playing this laser simulator really prepares me perfectly for any real life obstacles to come. See? Tänien kakarat. Ainakin tää on ihan kivan näköinen, eli tää on tällainen 3D. Joo. Ja tää on tällainen tutorialin näköjään. Joo. Joo, eli tää kontrolloi ihan niinku mikä tahansa muukin peli Wastista ja hyppää spaceista ja tälleen näin. Ja vaikka tää nyt onkin tällainen, niin kyllähän tässä näkee jo nyt, että nämä grafiikat on jo ihan hyvät, malliinnus on ihan ainakin nätin näköistä ja kaikki on mukavan tyyliteltyä tällaista. Tulee vähän mieleen cel shading, mutta ei taida olla ihan cel shadingä kuitenkaan, eli kaikki hyvää tähän asti, musiikkikin on just tällaista just old school 8-bit juttua, mitä tällaisessa jutussa pitäisi olla. Okei. Okay. Push the cubes to get your way to the plants. Okei, eli nyt meille tulee vähän lisää pelimekaniikkoja tässä. Eli me voidaan nyt työntää. Ai niin, mä unohdin muuten mainita, että mä aina niinku myös sanon, että
onko tää mun mielestä sen hinnan väärti, mitä tää peli maksaa. Ja tää peli oli siis Steam-kaupassa, mä katoin 9€ koko hintainen. Ja musta tuntuu, että se on ollut ainakin jossain aleissa, mistä se mun friendi osti se mulle, niin että... Niin, ja mähän sain tän ilmatteeksi, että... Mä en voi valittaa. Vaikka tää peli olisi kuin paska, niin ilmainen peli on aina hyvä peli. Elikkä... Right mouse button to climb. I have to find my battery first. Mulla ei oo batteria. Ai, right mouse button. Mitä? Mitä? Ui vits, vähän siistiä. Elikkä mä voin vetää tollasella koukulla noita laatikoita. Tää on ihan kiinnostava ainakin tähän asti. Hauskaa pelimekaniikkoja. Mua kiinnostaa vaan tietää, että millaista se peruspelaaminen sitten oikein on tässä näin. Toi tulee vähän ehkä latenssina toi, että se ottaa tosta oikeasti kiinni. Se vähän on throw-offava, mutta eipä se haittaa. Kuinka monta näitä tutoriaaleja vielä tulee? Okei. Okay. Eli nyt meidän pitää valmistautua meidän... juttuun tekemällä oikein kunnolla töitä. No niin, tuu nyt tänne. Vitsi, toi ääni on ärsyttävä nyt. Lopetat sen piippailun nyt. No niin. Tule. Toi ärsyttävä tuo latenssi, millä toi ampuu ton. No niin, työnnetäänpä sen tohon. Mihin mä tarviin noita isompia laatikoita? Mä en oikein usko, että mä tarvitsen niitä mihinkään. Tää hyppiminen on ehkä vähän tällaista. Mut tulee oikeastaan pelottava kyllä mieleen Santa Claus Saves the Earth. Mikä ei ole hyvä missään tilanteessa tää. Okei, ei se kyllä kontrolloa samalla tavalla, mutta jotenkin tuli vaan mieleen. Olen pahoillani pelintekijät, ette olekaan ihan perseestä. Kukahan tää tekee? Mä en edes tiedä. Kun mä en tsekannu yhtään mitään, mä en halua spoilaa tätä itselleni, koska mulla ei siis ole mitään käsitystä. Mä menen tää ihan sokena, ja niin varmaan tekin olette ihan yhtä sokeita. Mä ostin myös pari peliä jollain parilla eurolla, sille ihan... snadeja pelejä, että voidaan tulee vielä vähän lisää jaksoja silleen mukavasti sama aika. Ja mitä sillä muuten luki? Tää on tää ongelma tässä. Mitä ihmettä? Mulla on nyt joku tällainen juttu. Mä en tiedä mitä se tekee. Mä katkasin tuolla just jonkun jutun. Apua. Voinko mä alas? Mä menen alas. Voinko mä nyt vetää tän? En. Pitääks mun hajottaa tää nyt niinku? Okei. Okay. Mitä se nyt niinku teki? Okei, okay, joo. Elikkä tollanen, että ei pysty liikuttaa liian isoja juttuja, niin mun piti puolittaa toi, että mä pystyn liikuttaa. Okei, okay, joo. Ainakin tässä on kaikki fysiikat tällaiset ihan kunnossa. Mut... vähän voi valittaa tästä pituudesta. Okei, okay, elikkä en voi... undoa mun leikkauksia, että pitää vaan elää sen kanssa, jos leikkailee huonosti. Okei. Okay. Elikkä ihan käteviä neuvoja. Ihan käteviä neuvoja. Okei. Okay. Toi on vähän hämäävä toi perspektiivi, miten toi toimii. Oh god! Aika pelottavaa, kun tollainen tulee päin, mutta kokeillaan vetää tosta vaikka. Tää on inverted, mä inhoin kaikkea mitä on inverted peleissä, koska se ei toimi ainakaan mulle. Ja toi ääni on jotenkin liian kova tai sellainen obnoxious jotenkin mun mielestä. En sitten tiedä, se on vaan oma mielipide, mutta... tämähän on mun ekat mielipiteet, että te oikein voi valittaakaan. No voi Kristus nyt! Ai, mulla on raketti, okei. Okay. Kaikki pitää päästä ekaksi, mä oon pahoilla, niin mä oon kärsimätön. Okei, okay, eli raketais, millä? Mä en lukenut. Oliko se nyt roketti? Ei. Onks mä nyt done? Hei. Toi on raketti! Elikkä se on keskimausnappula. Joo, sori, mun moka, hehe. Olen todella hyvä videopeleissä, 2.d. Okei, okay, elikkä mä eka ammun sen ja sit se työntää sitä, kun mä painan toisen kerran. Joo. Tässä on tosi siistejä pelimekaniikkoja, joo.
mua pitäisi keskittyä enemmän. Mä oon vähän kärsimätön. Olen pahoillani, mä en ole vielä oikein tottunut tähän. Tää on kuitenkin uusi formaatti mulle, niin te olette vähän kestää sen kanssa. Save your family's honor, elikä. Että vastataan meidän perheen kunnia. Damn it, the berries are dead! Just in time, our adventure draws near. Oikeesti? Mitä? Damn, meidän kuskin lähti pää. Vaikka se näyttikin vaan kasalta tennismailoja, niin se on kai huono juttu. Okei, siellä on joku varas, joka näyttää erittäin hienolta. Tässä on hauskaa tää artwork, muistuttaa niistä. No, esimerkiksi Paavo Pesusienes, kun on sellaisia realistisimpia piirroksia, sellaisia, jotka niinku on tarkoitus näyttää sitä kaikkea ällättävää, mitä siinä on, niin mulle tulee mieleen se. Jaiks! Mitä tapahtui? Radio. Löikö joku meitä? Suomen olisi 10 kautta. Ui vitsi, tää peli on tosi hyvän näköinen. Kato vaan. Minut melkein tapettiin. Kato toi jätkän naamaa. Hyi helvetti, mikä kalafeissi. Onneksi me ei katota sitä koko ollenkaan. Kadotin kaikki välineeni. Missä hekissä me olemme? Yrittämisen kulho on näköjään tän jakson nimi. Okei, we need to leave this place find Big. Okei, eli meidän pitää löytää joku jäbä, jonka nimi on Big. Siisti. Eli nyt tämä oli radio. Ja sieltä soi näköjään tällaista constant background musicia. Mutta onneksi se selittää ainakin sen niinku silleen nätisti, että miksi tässä pelissä on taustamusiikkia. Push! Millä? Joo, tietysti. Daa. Mä en osaa seuraa ohjeita. Se on hauska. Aina mä katon kanavaa Game Grumps YouTubessa. Niin jos olette ikinä kattoneet, niin ne on kaikki kaksi sellaista jätkää, jotka ei ole ikinä mitkään parhaat pelaamaan videopelejä. Ja mun kontrollit invertattiin, kun mä löin mun pään. Se on ihan hauska pelimekaniikka. Annan siitä pojat, joo, mutta niin niillä aina valitetaan, että ne ei osaa pelaa videopelejä kunnolla, niin tai kuuntele ohjeita, kun niille neuvotaan jotain, niin nyt mä vihoinkin ymmärrän, että miltä se tuntuu, kun ei kuuntele ohjeita. Mä aina luulen olevani parempi kuin ne, mut en ole. Mä olen vaan tavallinen ihminen. Pitääks mun mennä tonne? Kyllä siellä ainakin jotain kamaa on. Joten mä uskoisin, että mun pitää mennä tänne. Ja musta tuntuu, että tää ei oikein auta siihen hommaan. Jos mä vaan vetäsen nää kaikki, niin mitä se auttaa mua? Liian kaukana. Okei, eli tässä on jonkinmoinen range. Mä ajattelen, että onhan tää ihan super OP. Mä tykkään kans noista teksteistä, mitkä tohon ilmestyy aina kun mä teen jotain. Tää on hauskan tyylitelty peli. Tää on just sellainen sopivan koominen. Mun makuun tällaiseksi 3D action platformeriksi. Okei, mun pitää hommaa ne patterit jostain, mut mä oikeesti haluisin peli, mä haluisin, mut kun mä en yhtään tiedä mitä. Helkkarissa mä tein yhtään mitään. Oho, mikä tuolla? Oh my god, hyi! Hirviö! Tänne sieltä. Saanko sen kiinni? Tuu tänne! Sä oot kiikis. Mä tuun kattoo, et mikä ihmeessä. Mä lävistin sen! Kristus sentään, tää on hauska kun tää. Kato, tässä on oikeet köysi fysiikatkin. Tää on kyllä pitää arvostaa, hei, kattokaa nyt. Niinku se vaan menee tolle solmua, aika realistisesti oikeastaan vielä. Siistiä. Okei, nyt mun pitää kyllä selvitellä, mitä mun oikein pitää puuhata. Aha! Että mä voin näköjään vetää tätä. Apua! Okei. Joo, elikkä nää fysiikat on tällaiset sitten, että mä voin näköjään kuolla jopa. No, ei siinä, se on ihan oikein mulle, kun yritin tehdä jotain noin typerää. No niin, tuuppa sieltä. Falling damagea tässä ei taida olla, mutta se sopiikin vaan tiettyihin peleihin, niinku voitteko sitten kuvitella jonkun Sly Cooperin, missä olisi falling damage? Ei oikein toimi. Mun mielestä se on Reimenissä se toimii. Mutta niin se on vaan jollekin tietyille peleille. Combat-mekaniikat pitää rakentaa se ympärille ja muutenkin. Okei, nyt me leikataan näköjään kaktuksia. Ja tää on hauska, kun mun piti tehdä toi tutoriaali, vaikka tässä tulee ihan samat jutut tässä näin nyt. Ja mun pitää leikata toi, mä tiesin se jo ennen Oho! Ei mun edes ollut tarkoitus leikata tota ja tää. Mä en edes uskonut, että mä olisin ylttänyt. Mut näköjään ylsin. No niin, tuuppa tänne päin.
Mä en kyllä usko, että tää paljon auttaa mua, jos tää on tälleen näin päin tässä. Kaaduppa nyt kallalleen. Noniin, hyvä. Pääs mä nyt sun päälle. Ei, kun tää on tällainen ihan liian iso, ihan... That is too big for me. Okei, kokeillaan hommat tuolta vaikka tollanen pikkusempi platformi tonne. Noniin. Tää on niinku kalastais. Kalastussimulaattori. Okei, mä en tykkää noista ime myyristä. Ne on liian tollasia sieluttoman näköisiä, kun ne on ihan pikimusteja. Sitten vaan tollaset silmät. Tulee mieleen, että Five Nights at Freddy's hahmot. Joo. Silloin oli muuten sellainen bandwagoni, mihin mä en ehtinyt. Just niinku kun mä olin siellä ihan superkkelä taolla, niin en niinku yhtään saanut kokea sitä Five Nights at Freddy's Gracea. Ja nyt tuli just se kolmas peli, että se on ihan siistiä. Mä katsoin siitä vähän videoita, että näyttää ihan kiinnostavalta peliltä kyllä. Huhhuh. Mutta nyt ei ole täällä puhumassa Five Nights at Freddy'sista, vaan ollaan puhumassa tästä pelistä. Mun täytyy kyllä sanoa, että mä olen hyvin yllättynyt. Mä aloitin, että tää ei olisi näin superhyvä, mutta tää oikeastaan on aika todella pätevä. Ja nyt voidaan työtää tätä. Hui vitsi. Haluan olla tollasen... Apua! Okei, Kristus toi menee kyllä nopeasti. Pystytkö olla tällässä päällä? Okei, ei tullut kyllä mitään, mutta eipä se haittaa. Okei, mä menen tän kyytiin. Se on... Te ette voi kieltää mua, mä menen tän kyytiin. Mitähän tässä tapahtuu? Mä en usko, että mitään hyvää, mutta ei siinä mitään nyt lähtee. Mä tykkään muuten tämän jävän ulkoasusta. Nyt kun täällä on nää lasit sinne, niin se näyttää oikeastaan aika sympaattiselta, mut nyt lähtee. 3, 2, 1. To above and beyond! Miksi mun piti tehdä toi? Mitä mun pitää tehdä? Okei, tuolla. Okei. No. Okei, eli nyt me päästään täältä pois, kun me tehtiin kaikki nuo jutut. Selvä. Tää on kyllä vaikuttaa ihan todella pätevältä tää peli tähän asti. Okei, eli meidän pitää vetää se vähän niinku tässä suunnassa, muuten se ei toimi. Joo. Mutta miksei tämä nyt mennyt leikkaantumaan? Noniin, siitä. Nättiä, nättiä. Täällä halkaistaan vuoria niin kuin ne olisi voita. Mun moka ei ole tarkoitus. Noniin, tuppas sieltä. Tää on kyllä... En itse haluaisi tällaista omata, että pystyisin vaan vetämään näitä tällaisia vuoria. Niin kuin kelatkaan, mikä lihasvoimat se vaatii. Okei, se meni jo ihan omilla fysiikoilla sinne. Hyvä, ei tarvitse tehdä lisää töitä. Ja en jäänyt jumiin onneksi myöskään, että se on ihan jees. Noniin, meepä siihen. Toikin palan pois vielä tosta. Kun vähän vielä ärsyttävästi olet tiellä. Noniin, tuu. Ei, mä jään alle. Muuten. Okei, onko se nyt pois? Okei, se on vähän tossa nyt tiellä. Etten sanoisi, mutta eiköhän me päästä siitä ohi ihan. Ilman mitään ongelmia. Muita ongelmia paitsi se, että minä olen retardi, joka ei osaa hypätä, hehehe, tai pysähtyä, en. Paljon ongelmia minulla, sitä yritän tässä sanoa. Okei, katkaistaanpa tota vielä vähän enemmän. Okei, tämän kontrolli vituttaa mua vielä tähän asti ainakin. Enköhän mä siihen totu, mä veikkaan, että mä uskon, että mä totun siihen, että siitä ei tule mikään isompi ongelma, mutta apua! Okei, mennään siitä. Varovasti, ettei kuolla! Ja nyt me saadaan näköjään ottaa joku kivi. Tai me pudotaan tänne, voi... Mä en nähnyt sitä. Siinä ei ollut indikaatiota tarpeeksi hyvin. Ja kyllä tää taitaakin olla cel-shaded tää peli, kun kaikessa on tollaset ulkoviivat. Sitähän se meinaa, että siinä on tollaset ulkoviivat ja silleen. Eli joo. Tyyli on aika todella hauska ja uniikin näköinen. Ja tää westernin musa on tosi hyvää. Kaikki musa tässä pelissä tähän asti on oikein. Voi hemmetti, mä tein saavirheen kahdesti. Tää musa on ollut tähän asti aika hyvää ja toi tarina on ollut ihan viihdyttävä ainakin mun mielestä. Siinä on mukavasti tota huumoria, mutta musta tuntuu, että siinä löytyy myös ihan niinku tarpeeksi kiinnostava tarina, mikä ei mikään maata mullistava juttu, mutta ihan
okei tarina ja... Niin, gameplay on joo tosi hauska ainakin tähän asti ollut, että toimii just silleen niin kuin olettaisi, että eipä siinä mitään valittamista ole. Ja tällä kertaa me ei pudota tuohon, se on hauska, kun se näyttää tästä siltä, että se olisi vaan niinku tollanen siihen stoppaa, mutta ei kun se onkin tollanen rotko. Mutta I digress, se ei ole pelin muka, se on mun muka. Ja nyt me otetaan tämä tiiliskivi vai mikä onkaan. Ai, mä luulen, että tää leveli loppuisi tähän. No huippu, siellä on joku linna. Joten, tuonne minun pitää mennä. Vitsit on jäbän silmät. Laita ne lasit nyt takaisin, Kristus. Aika siisti näkymä. No niin joo. Renderlistan se ei ole mikään paras. Ehkä minä voin auttaa sinua, Big. Wow. toi oli Big. Elikkä tää jäbä tässä, toi jäbä, jolla on viikset, niin se on kai sitten Big, mutta... Se on kyllä pienempi kuin tuo toinen jäpä, niin vähän tällainen ironinen nimenantoja. Joo, siinä näkyy siis meidän statsit tästä näin, ja meikä taittaa jo lopettaa tämän ensisilmäyksellä jakson nyt tähän, ja täytyy kyllä sanoa, että tämä peli oli erittäin viihdyttävä, yllätyin iloisesti, nimittäin tämä oli oikeasti todella kiinnostava ja hauskalta vaikuttava peli, ja sanoisin ihan, että tämä on Kebosen sen 9€ normaali hinnan arvon, eli jos teillä on Steamissa joku tällainen tarve ostaa joku uusi hauska action platformeri, niin suosittelen ihan vahvasti ostamaan Tiny and Big Grandpa Sleigh Towersin, eli peukku ylös minulta, ja ei siinä muuta, tässä oli ensimmäinen jakso ensisilmäyksellä sarjaa. Jos tykkäsitte tästä videosta, niin jättäkää toki tykkäys ja tilatkaa, jos haluatte nähdä lisää minun videoitani, ja eipä siinä muuta sitten kuin, että ensi kertaan todella tavataan, moikka!